Herra, avaa minun huoleni, niin suuni julistaa sinun kunniaasi. Jumala, ole armollinen, pelasta minut. Riennä avukseni, Herra. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen. Halleluja. On aamu
jälleen kirkas päivä luo. Ja tahtoisin myös voittaa sua. Nyt riemuittaa Immanuel, jo kaikki kansat Raamatun luku on Ilmestyskirjan luvusta 3, jakeet 20–22. Minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Sen, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittoni jälkeen asettunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Luemme tekstin vielä pari kertaa uudelleen. Kuuntele itseäsi, mikä kohta tai sana ei päästä irti tai kutsuu pysähtymään. Älä kiirehdi. Pohdi mielessäsi, mitä teksti sanoo juuri sinulle. Minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen
ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Sen, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittoni jälkeen asettunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Sen, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittoni jälkeen asettunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Kuuntele siis itseäsi. Mikä kohta tai sana ei päästä irti tai kutsuu pysähtymään? Älä kiirehdi. Pohdi mielessäsi, mitä teksti sanoo sinulle. Jumala on Isä, joka rakastaa meitä enemmän kuin me koskaan voimme rakastaa toisiamme. Pohdi mielessäsi, mitä teksti haluaa sinun sanovan Jumalalle. Se voi olla ajatuksia, pyyntöjä, kiitosta, kunnioitusta, hiljaisuutta. Mitä kaikkea nousi mieleesi, kosketti sisintäsi? Kaipaukset, pyynnöt, ilot, muistot, oivallukset. Sanasi on lamppu valo askeleillani,
Sanasi on lampu, valo askeleillani. Sinä olet suojani ja kilpeni, sanasi minä turvaan. Sanasi on lampu, valo askeleillani. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Sanasi on lampu, valo askeleillani. Jumala kiittää sieluni, ylistää Herraa nöyrästi, ja henkeni myös iloitsee, vapahtajassa riemuitsee. Minulle Herra voimallaan on tehnyt ihmettekojaan, kun alhaista hän armahti ja tehtävänsä valitsi. Ei lopu Herran laupeus, uskollisuus ja rakkaus. Polvesta polveen säilyy se, turvana Herran omille. Maailmaltiat hän pukisti, ja ylpeät hän nöyrytti, vaan köyhät otti huomansa, nälkäiset täytti lahjoillaan. Hän muistanut on armoaan ja laupeuttaan liittoaan. On uskollinen ainiaan, Jumala lupauksissaan. Ylistys korkein Isälle ja ainoalle Pojalle, Hengelle armon totuuden, nyt soikoon kautta aikojen. Jumala, kiitän sinua armostasi, joka on koskettanut minua tänä päivänä. Kiitän sinua kaikesta hyvästä, jota minä ja läheiseni olemme sinulta saaneet. Turvaudun Pyhän Hengen voimaan. Valaiskoon henki asioita selvemmin, jotta voisin tehdä valintoja viisaammin. Katselen kiitollisena kuluneen päivän tilanteita, joissa sinä, Jumala, olit läsnä elämässäni. Mietin tekojani, jotka ilmensivät Jumalan läsnäoloa ja rakkautta ihmisiä kohtaan. Anna Jeesus anteeksi ne tilanteet, joissa jätin hyvät teot tekemättä ja joissa en kuunnellut Pyhän Hengen johdatusta. Uskon itseni ja huomisen päivän Jumalalle. Jumala siunatkoon minut ja meidät iloon ja toivoon
jonka saamme, kun jätämme asiamme hänen käsiinsä. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon meitä kaikki valtias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen.